tekemisen meininki, ja tämä on just vastaus siihen, mitä me ollaan hakemassa. Paljon inspiraatiota ja uusia ideoita ja jotenkin uudella innolla lähtee nyt työn touhuun. Konkreettisia neuvoja, mitä on hankala löytää. Neuvoja ihmisiltä, joilla on paljon kokemusta alalta. Sitä alan niin kuin syventävää tietoa. Ja sitähän näitä sparrailta just halutaan. Sitä informaatiota just siihen laajentumiseen, kansainväliseen kauppaan, verkkokaupan kehittämiseen. Eli vinkkejä, suhteita. Se, että toinen osapuoli sanoo sen vaikka sen oikean sanan, että hei, te tarvitsette systemaattisuuden tähän. Aika usein näissä konsultointitilanteissa niin ei välttämättä päästä siihen konkretiaan, mutta täältä on tullut ihan konkreettisia toimia, mitä voidaan tehdä. Kyllä se tulevaisuus on aina häikäisee, että pitäisi vetää tähän aurinkolasit päälle.